Tässä vielä TV-uutiset. Hyvää hyvin myöhäistä iltaa. Pankkien kriisi on tuonut suomalaisille taas uuden satojen miljoonien laskun. Kansallispankki voitti valtion. Kiistassa edesmenee STS-pankin ongelmaluotoista. Välimiesoikeus katsoi, että valtiovakuusrahasto on velvollinen korvaamaan pankille STS-vastuista koituvat menetykset. Arviolta 300 miljoonan markan tappiot syntyivät, kun Eka joutui yrityssaneeraukseen. Henkikansan asiakkaat saavat ensi viikolla kirjeen, jossa heille selvitetään konkurssin seurauksia. Epätietoiset asiakkaat ovat tänään ruuhkauttaneet palvelupuhelimet. Toistaiseksi Henkikansa ei osta takaisin säästöhenkivakuutuksia. Henkikansan toiminta loppuu käytännössä pian, mutta sen selvityspesä jatkaa vakuutusten hoitoa. EU-jäsenyyden myötä kallistuvien elintarvikkeiden myynti on tänään kasvanut tuntuvasti. EU:n ulkopuolelta tuotavien tonnikalan, riisin ja joidenkin hedelmäsäilykkeiden kysyntä on paikoin johtanut jopa tuotteiden loppumiseen. Myös bensiinin hamstraus on alkanut. Bensiinivero nousee vuodenvaihteessa 40 penniä. Korotus siirtyy suoraan hintoihin. Finnair kuljetti tänä vuonna 10% viime vuotista enemmän matkustajia. Finnairin, Karairin ja Aviationin yhteinen matkustajamäärä oli ennakkotietojen mukaan yli 5 300 000. Eniten matkustajia tuli lisää ulkomaan reittiä tilauslennoille. Kotimaan liikennekin kasvoi hiukan. Sitten ulkomaan uutisia. Bosnian YK-joukkojen komentaja, kenraali Michael Rose, uskoo, että Bosniassa allekirjoitetaan tulitaukosopimus huomenna. Well, we've achieved an enormous amount, as I said yesterday. I detected goodwill on both sides and a serious intent to bring about a cessation hostilities agreement. The last bits are always the most difficult, but they may not necessarily be the most substantial, and that's what we're currently working on at the moment. So, when can we expect the actual signing, please? Well, we're still optimistic we'll get a signing tomorrow. Serbit ovat jo hyväksyneet sopimuksen, mutta Bosnian muslimihallituksen hyväksyntä puuttuu vielä. YK:n pakolaisasianjärjestö valmistautuu humanitaarisen avun lähettämiseen Tšetšenian pakolaisille. Apu lähetettäisiin lentokoneilla Tšetšeniaa ympäröiviin Ingusetiaan ja Dagestaniin. Pakolaisjärjestön edustaja arvioi, että näillä alueilla on yhteensä noin 100 000 Tšetšenian sotaa painutta ihmistä. Yhdysvalloissa kiihkomieliset abortin vastustajat ovat ammuskelleet aborttiklinikalla. Mustiin pukeutunut pyssymies ampui 7 ihmistä bostonilaisella klinikalla. Ammutuista 2 kuoli ja 5 loukkaantui vakavasti. Tämä oli jo 3. isku aborttiklinikalle reilun vuoden sisällä. Ja täällä kotimaassa uuden vuoden ilotulitekauppa on käynyt vilkkaasti. Raketteja ja pommia on tänä vuonna saanut halvemmalla kuin vuosiin. Poliisi muistuttaa, että paukuttelun saa aloittaa tänään vasta 6:00. Helsingissä on jo sattunut paha onnettomuuskin, kun pieni Kiinan pommi sokeutti 12-vuotiaan pojan. Ja vielä urheilua. Helsingin Jokerit on voittanut jääkiekkoilun Euroopan cupin. Jokerit kukisti loppuottelussa Venäjän viime kauden mestarin Lada Toljatin maalin 4-2. Tässä Teemu Selänne tekee ottelun lopullisesti ratkaisseen Jokereiden 4. maalin. Näin suomalainen joukkue voitti toisen kerran peräkkäin Euroopan arvostetuimman seurajoukkueiden turnauksen. Viime vuoden mestarijoukkue Turun Palloseura otti cupin 3. tilan voittamalla tsekkiläisen Olomoucin maalein 8-1. Itävallan Rainer Schwarzenberger voitti yllättäen Keski-Euroopan mäkiviikon ensimmäisen osakilpailun Oberstdorfissa. Itävallan Andreas Goldberger oli toinen ja Saksan Jens Weissflog 3. Suomen Janne Ahonen ja Ari-Pekka Nikkola jakoivat 4. sijaan. Sää on tänään lauantaina sateista lähes koko maassa. Baltiasta Etelä-Suomeen ulottuva vesisadealue työntyy koilliseen. Nyt yöllä Itä-Suomessa voi sataa myös lunta. Iltapäivällä Etelä-Suomeen työntyy lounaasta sadealue. Etelärannikolla sataa räntää, myöhemmin myös vettä. Lämpötila kohoaa 0 yläpuolelle. Oulun läänin paikkeilla on osaksi selkeää ja 10 astetta pakkasta. Pohjois-Lapissa satelee lunta. Kelivaroitus. Tienpinnat jäätyvät yöllä Keski-Suomessa, aamuun mennessä myös etelässä. Tässä olivat perjantain uutiset. Nyt hyvää yötä.